Jack, Palto, heti tänne. Mitä nyt? Niin, mitä nyt? Menkää etsimään ruokaa ja älkää kävelittekö rajoista. Meidän rajalla ei ole yhtään ruokaa, joten teidän täytyy mennä toisten rajoille. Selvä. Mennään. Essi, Liam, tänne. Ruoka on lopussa, menkää hakemaan. Meidän reviirillä, jos löydätte reviiriltämme, niin hyvä. Mutta jos ette löydä, teidän täytyy mennä toisten reviireille. Koska minä olen huomannut, että meidän reviirillä ei ole enää niin paljon ruokaa kuin ennen. Emme saa koko laumamme ruokittua. Selvä. Me mennään nyt. Menkää. Viimeinen meloni! On meidän! Me nähtiin se ensin ja se on meidän reviiri. Se oli meidän reviiri. Se oli meidän! Se oli meidän! Ei ollut! Se oli meidän! Meloni. Se on mun. Se on mun. Erakko vai melonin perään? Se meloni on meidän! Anna tänne se! Mihin se vei meidän melonin? Mihin se vei? Se oli meidän meloni. Katsotaan vielä tuolta. Mennään. Joo. Hei, te olette meidän reviirillä. Meillä on oikeus lähteä pois. Me nähtiin se meloni ensin, joten se oli meidän. Se oli meidän reviirillä se ruoka. Mut se oli meidän, me nähtiin se ensin. Se meloni oli meidän. Ai oli vai? Se oli meidän. Hei lopettakaa, älkää nyt tapelko. Se meloni oli meidän. Hei lopettakaa. Mitäs täällä tapellaan? Me nähtiin meloni. Se oli meidän melonijohtaja. Mä etsin vaan noita pois reviiriltä. Se oli meidän meloni. Me nähtiin se ensin. No. Te kaksi. Häipykää tai kutsun koko lauman peräänne. Nyt. Joo, selvä. Ja te kaksi. Te olette lapsellisia, kun alatte tappelemaan yhdestä melonista. Mutta johtajan ruokapäissä, joten tappelimme ihan oikeasta syystä. En edes pidä vesimeloneista. Menkää. Etsikää parempaa sapuskaa. Selvä on, johtaja. Noi laumalaisien tappeluita on vaan niin hauska katsoa. Nyt vien tänne melonin itselleni ja 3 tai 2 kaverilleni. Mitä me voitais tehdä? Kun ei meidän tarvitse metsästäkään, kun ruokaa on niin paljon. En mä tiedä. Mitäs tehtäisiin? Mä kaipaisin kunnon tappelua. Sellaisesti se olisi luuta ja verta. Oikeesti? Joo. Ei. Me voidaan tylsistyä, kun kukaan ei jaksa kiivetä näille aurinkovuorille hakemaan tai valtaamaan reviiriämme. Kai niilläkin on niin paljon ruokaa, että ne eivät Ehkä jaksa. ei kukaan pääse tänne, kun tämä on vuori. Siinähän mekin. No joo. Nyt me ollaan aurinkoisia. Ui! Aha, ja mitä me voitais tehdä? En mä tiedä muuten, missäköhän johtaja on? Se lähti Alalaaksoon, etsii lisää ruokaa. Ok. Vaikka mun mielestä meillä on ihan tarpeeksi tätä ruokaa. No onhan meillä. Se olisi voinut antaa se meidän tehtäväksi. Mä tylsistyn. Mä haluaisin kunnon taistelua. Semmoista, missä olisi luuta ja verta. Hei, mennäänkö settiin erakoita? Niitä on kiva säikytellä. Okei, mennään vaan. Silloin mennään mekin Alalaaksoon. Joo, mennään. Paitsi et erakot ei kyllä asu Alalaaksossa, vaan ne asuu Alalaaksossa, mutta... No mennään sinne sitten.
Miten täällä pystyy elämään? Täällä on pimeätä ja kylmää. Niin, täällä on sairaan pimeätä, mutta mennään nyt etsiä niitä erakoita. Joo. Hei, te siellä! Häh, mitä? Te olette meidän reviirille, kai ymmärrätte sen. Itse asiassa me ollaan erakoiden reviirillä. Itse asiassa te ette ole edes siellä, vaan olette meidän. Olette kuun nousun reviirillä. No missä täällä on, jos satut sitten tietää, niin missä täällä on erakoiden alue? En tiedä, mutta kuun nousu johtajamme hääti erakot pois ja otti alueen itselleen. Erakot on nyt vailla kotia ja te ette voi sille mitään. Ja odota, veli, ne haisee auringon nousulta. Olette vielä toisesta klaanista tai laumasta. Mikäkin on. No me voidaan sitten vaikka lähteä, jos ei täälläkään enää saa olla. Niinpä. Miksi te olette noin laihoja? Meidän laihuutemme ei kuulu teille. Läskit. Eikö teillä ole ruokaa? Siksikö te, että lähditte omalta vanhalta reviiriltänne ja tulitte klaanilaista tai niinku erakoiden reviirille? Luulitte, että täälläkin olisi ruokaa, mutta väärin luulitte. Kukaan ei voi elää täällä pimeässä. Tule mennä meidän omalle aurinkoiselle leville. Joo. Siellä meillä on paljon ruokaa. Iso ruokakasa. Niin, mennään. No. Hei. Ole hyvä. En ota ruokaa toiselta reviiriltä. Sitten kuole nälkään. Vie ne edes laumallesi. Vie ne siskollesi. Siskosi voi olla vakavasti sairas. Minä otan. Miksi teet näin? Tai siis, miksi otat toista laumaa? Mitä jos teidän reviiriltänne loppuu? Ruoka. Ei meidän reviiriltä lopu ruoka. Kaiken lisäksi ei meitä pelota kuolla. Me olemme niin korkealla, että me voimme melkeinpä haistaa aina, kun joku menee taivaaseen tähtiklaaniin. Olet kiltti. Kiitos. Mun nimi on Katariina. Mä oon Liema. Hei, ymmärrätkö sä, mitä me tehdään? Se on väärin. Niin. Niin se on. Mutta se tuntui hyvältä. Mun täytyy mennä. Nähdäänkö me huomenna, Katariina? Nähdään vaan. Vien ne omenat laumallesi. Joo, mä vien. Siis joo, mä vien.